Esko tässä, moi. Ulkona paukkuu pakkanen, kun tässä rakennetaan kestävyyskunnon perustaa meidän pyöräseuran sisätreeneissä. Jokainen hikinen harjoitus myös virtuaalilenkeillä on askel kohti Gran Canarian huippuja. Sillä tätä on tilauksessa kuvassa kohti länttä Gran Canarialla Maspalomasin kohdalla vuonna 2021. Nyt on edessä rento perheloma, jolle tulee mukaan koirat ja fillari. Sen verran on suunnitelmissa ajaa ja siis treenata sitä varten, ettei vaikkapa Pico de las Nieveksen huipulle nousu veisi mehuja. Tässä kuvassa Gran Canaria Bike Weekin kuningatar-etappi muutama vuosi sitten. Tuolla jokainen kilometri, se on tarina itsessään, muistoksi tallentuva snapshot. Ja lopuksi vielä näkymää Santa Lucia de Tirajanasta, tosin Rovi-sovelluksessa treenattuna. Tuolla on koti ihan pian parin viikon ajan. Jokainen näkymä tuolla on muistojen postikortti, olipa liikkeellä pyörällä, autolla tai vaikka koiralenkillä kylän keskustassa.